Rauha ja tervehdys kaikille. Ja ensiksikin kiitos seurakunnalle, ei suinkaan Pertun auton takia, minkä hän on myynyt, mikä tavallaan voidaan laskea seurakunnankin siunnaukseksi, vaan lähinnä mun vaimoni takia. Sanalaskuissakin sanotaan, että talot ja tavarat peritään isiltä, mutta toimellinen vaimo tulee Herralta. Ja tosiaan niille, jotka ei tiedä, niin tämän seurakunnan kasvatti omaa sukua Koski, Susanna on minun vaimoni. Ja me ollaan täällä joskus itse asiassa yhdessäkin puhuttu, siitä on kyllä jo joitakin vuosia aikaa, kun ollaan oltu yhdessä puhumassa. Ja nyt tällä kertaa annettiin sitten luottamus ihan yksinkin tulla, että on niin kuin sillä tavalla asiat ihan hyvin. Oli hauskakin toi, tuli itsellä ristiriitainenkin tavallaan ajatus, kun Markus sanoi, että tervetuloa, kun mehän ollaan nyt Susannan kanssa puolisen vuotta niin asuttu täällä Harjavallassa, vähän niin kuin evakossa tuolla Sirka ja Jounin luona. Me rakennetaan nyt tällä hetkellä Luvialle talo ja asutaan nyt se rakennusaika sitten tuolla. Ja Markus sanoi, että tervetuloa Tapio, ja tuli semmoinen olo, että on vähän niin kuin vieraileva, ja sitten tavallaan mä ajattelin, että no itse asiassa mä vähän niin kuin olenkin, mutta toisaalta sitten taas kun se mun kotiseurakunta, niin mä oon sieltäkin vähän niin kuin sapaatti vapaalla tämän muuttokuvion takia, ja mä ajattelin, että en mä niin kuin oikeastaan kuulu mihinkään, että mä oon sinne irtojäsen, oikein sinne protteesi. Mutta kiitos kuitenkin, on mukava kokea olleessa tervetullut. Tehdään niin, että rukoillaan vielä tähän alkuun pieni hetki, koska me voidaan itse puhua moneen näköistä ja voidaan olla hyviä tai huonoja puheita, mutta Jumala on se, mikä kaiken kaikessa vaikuttaa. Rakas Isä, kiitos siitä, että me saadaan olla yhdessä koolla sun nimessä ja saadaan myöskin luottaa siihen sun sanan lupaukseen, että missä kaksi tai kolme on Jeesus sun nimessä koolla, niin siellä sä oot heidän keskellä. Kiitos Jeesus, että sä oot täällä tänä päivänä ja näet meistä jokaisen ja tunnet meistä jokaisen ja näet meidän sydämet. Kiitos siitä, että näet nämä ajatukset, mitä mä tuun jakamaan, ja mä pyydän, että jätän niistä pois kaikki se, mikä turhaa, ja anna Jeesus se sun ajatusten ja puheiden, niin palaa meidän sydämiin, niin että Jeesus, nämä asiat sais vaikuttaa meissä jotakin kasvuun, niin että me saatais olla tämän päivän jälkeen taas pikkusen enemmän Jeesus sun kaltaisiin. Anna meidän kasvaa kaikki Jeesus lähemmäs sua. Aamen. Joku minua viisaampi sanoi joskus, että saarnalle ja opetukselle on niin tärkeintä on keksiä semmoinen mehevä nimi. No en ole tiedä, onko keksinyt semmoisen, mutta annoin tämmöisen kuin Jumalan palvelu pelosta käsin. Lähinnä sen takia, että se on ehkä pikkusen semmoinen herättäväkin otsikko ja siksi itse halusin sen valita. Mä oon semmoinen pointtipuhuja, että mä tykkään jakaa usein saarnantajan opetuksen silleen, että siinä on muutama pointti, mitkä liittyy myöskin toinen toisiinsa, ja sitä kautta mun on itse helppo hahmottaa, ja mä uskon, että myöskin kuulijan on helppo siitä saada niitä ajatuksia kiinni. Ja se, mitä tuosta otsikostakin osittain voi tulla, niin ensimmäinen pointti, mikä mulla tässä on sellainen, että Jumalan pelon tulee olla yksi uskovan elämän pohjarakenne. Ja tämä on nostanut ehkä sen takia, että Jumalan pelko on myöskin semmoinen asia, mikä on jollain tavalla ehkä tänä päivänä niin kärsinyt jonkinlaisen inflaation. Se ei olekaan enää semmoinen asia, mitä me pelättäisiin. Me saadaan pelätä montaa muuta juttua kyllä, mitä meidän uskovina ei pitäisi pelätä, maallisia asioita, mutta sen sijaan sitä, mitä meidän tulisi pelätä, niin me ei pelätä. Toinen juttu tähän heti alkuun. Mika Yrjölä joskus sanoi, että jos osaa Raamattu ulkoa, niin ei tarvitse olla Raamattu mukana. Itse en osaa, niin mulla on mukana. Ja jos sulla on itsellä myös, niin täällä tulee jonkun verran näitä paikkoja, niin saat selailla tai saat kuunnella. Luen kuitenkin ne kaikki, niin siinä mielessä voitte olla vapaat. Mutta aloitetaan Vanhasta testamentista. Ihan yksi jae tähän aiheeseen liittyen, kolmas Mooseksen kirja ja sieltä luku 19 ja 14. Ja tässä on pyhyyttä ja oikeutta koskevia säädöksiä, mutta täällä on tämmöinen jae, jos lukee, että älä kiroa kuuroa, äläkä pane kompastusta sokean eteen, vaan pelkää Jumalaasi, minä olen Herra. Ja
Se pointti, minkä tästä jakeesta haluan nostaa, on nimenomaan se, että tähän on varmaan monelle itsestäänkin selvän kuon, mutta ei kai kukaan nyt laita kiveä soken eteen. Mutta se juttu tässä on nähdäkseni se, että me ei tehdä sellaisia asioita, mitä kukaan ei näe. Kuuro ei kuule, jos me kirotaan sitä, tai soke ei näe, jos me laitetaan hänellä kompastuskivi, mutta Jumala näkee, ja sitä se tarkoittaa, meidän tulee pelätä Herraa, ja se pelko on semmoista suurta kunnioitusta Jumalaa kohtaan. Se meidän kunnioitus Jumalaan tulee olla niin suuri, että me nähdään ja ymmärretään se, että Jumala näkee kaiken, Jumala kuulee kaiken, eikä ainoastaan eletä elämäämme siltä ajatukselta, että toimitaan ikään kuin sen mukaan, mitä meidän kanssa eläjät ihmiset näkee. Ja silloin, kun me eletään näin, niin se ajatus ohjaa meidät semmoiseen todelliseen kuuliaiseen Jeesuksen seuraamiseen ja elämään Jeesuksessa. Eli me ei rikota Jumalan tahtoa vastaan myöskään silloin, vaikka me oltaisiin täysin varma, että kukaan muu ei saa koskaan nähdä tai kuulla. Vaan me ymmärretään se, että Jumala näkee kaiken ja tutkii meidän sydämet. Sananlaskut 14 ja 2 sanoo, joka vaeltaa oikein, se pelkää Herraa, mutta jonka tietävät väärät, se hänet katsoo ylen. Ja sen voi kääntää myös toisinpäin niin, että se, joka katsoo hänet ylen, sen tiet on väärät. Ja joka ei pelkää Herraa, ei vailla oikein. Se sisältyy myös näin päin. Eli se Jumalan pelko, mitä se on, niin se on suunnatonta kunnioitusta Jumalaa kohtaan. Se kunnioitus synnyttää samalla myöskin sen halun, että me halutaan toimia Jumalan tahdon mukaan, koska me niin korkeasti häntä kunnioitetaan. Ja meidän tulee kohdata Jumalaa ja meidän tulee ymmärtää se hänen suuruutensa, jotta siitä Jumalan pelosta, suuresta kunnioituksesta, niin siitä tulee tekijä, joka ohjaa meidän elämää ja meidän toimintaa ja meidän valintoja. Eli me noudatetaan lakeja ja me pyritään toimimaan oikein myös lähimmäisille ja kunnioittamaan myös heitä silloinkin, kun joku muu ei sitä näe. Eli meidän tulee kunnioittaa pelätä Jumalaa enemmän kuin ihmisiä. Ja siitä joku pastori joskus sanoi hyvän esimerkin, kun tuli seurakuntalainen oli pettynyt johonkin valintaan, miten seurakunta oli päätynyt toimimaan. Ja tämä seurakuntalainen sanomaan pastorille, että hän ei enää maksaisi kymmenyksiä seurakuntaa, että hän on niin pettynyt, kun te olette tehnyt tämmöisen valinnan ja päätöksen. Ja pastori totesi vaan, että selvä, että älä mulle sitä kerro, vaan mene selittämään Jumalalle, minkä takia sä et maksa hänelle sitä kymmenystä. Tavallaan tässä on mun mielestä myöskin erittäin hyvä osoitus nimenomaan siitä, että ketä meidän tulee kunnioittaa ja pelätä. Ei me tehdä asioita ihmisiä varten, vaan Jumalaa varten, koska häntä meidän tulee kunnioittaa ja pelätä. Se, mikä pitää aina tämän pelon kohdalla myöskin ymmärtää, on se, että Jumalan pelko ei ole ristiriidassa milloinkaan Jumalan rakkauden kanssa tai sen kanssa, miten Jumala meitä rakastaa, vaan päinvastoin ne täydentää toinen toisiaan. Seuraavana pointtina tulee tällainen kuin uskovista jokainen on kutsuttu palvelemaan. Ja se tarkoittaa sitä, että aivan jokaiselle meistä on joku paikka ja joku tehtävä, missä Jumala haluaa meitä käyttää. Ihan jokaisella. Ja me saattaa olla helppo osoittaa jotakin toista sormella, nähdä hänen ehkä joku vahvuus jossakin asiassa tai missä hän on hyvä ja minkä takia on luontevaa, että hän on jossakin palvelutehtävässä. Ja ikään kuin selittää meidät itsemme niin kuin ulos niistä palvelutehtävistä tai kutsuista, mihin meidät olisi kutsuttu palvelemaan. Jos meidät olisi kutsuttu yksinomaan vaan pelastukseen, niin Raamattu olisi ensinnäkin lyhyempi. Ja mikä olisi tuota seurakunnan tarkoitus ylipäätänsä, jos ainoa pointti olisi ollut se, että tulee uskoa, ota vastaan Jeesus ja pelastut, ja sitten se tavallaan päättyisi siihen, niin silloinhan riittäisi, että meistä jokainen olisi omana yksikkönään kotona ja
odottaisi vaan sitä päivää, että viimeinen hengenveto tulee ja lähdetään juhliin vintillä ja siirrytään ajasta ikuisuuteen. Mutta koska kysymys meidän elämässä ei ole ainoastaan siitä, vaan siihen liittyy muutakin. Meitä on kutsuttu palvelemaan ja meillä on olemassa tämmöinen ydinkutsumus. Mennään Matteuksen evankeliumiin 28. lukuun ja sieltä otetaan pari jaetta, otetaanpa vaikka 18-20 tähän kohtaan. Monelle varmasti melko lailla tuttu. Jeesus tuli heidän luokseen ja puhui heille sanoen, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman ajan loppuun saakka. Siinä on ydinkutsu meille, mihin sisältyy. Tämän sisällä on meidän kaikkien se kutsu. Mutta tämän lisäksi ja tämän ison ydinkutsun sisään mahtuu paljon niitä tarkempia, ikään kuin pienempiä yksittäisiä kutsuja ja toimintamalleja, mihin Jumala on meidät kutsunut toimimaan jokaisen yksilönä ja yksilöllisellä tasolla. Ja kuitenkin niiden kaikkien toimintatapojen, kaikkien niiden kutsujen, missä me ikinä palvellaan, niiden tähtäin tulisi aina olla ja on aina se sama, että evankeliumi menee eteenpäin ja me opetetaan uskovia pitämään kaikki ja jokainen ja Jumalan valtakunta saa mennä eteenpäin. Uskovat saa kasvaa uskossa ja uskovat saa myöskin määrällisesti lisääntyä. Ja se, miten meidän kaikkien kutsu toimii tätä maalia kohti, niin se on eri. Eli meidät kaikki on kutsuttu palvelemaan Jumalaa. Kaikki on kutsuttu toteuttamaan tätä. Mutta se herättää myöskin kysymyksen, tai ainakin se tulisi herättää meistä kysymyksen, jollei meistä jo tiedetä, että no mikä on mun kutsu, mihin Jumala on sitten mut kutsunut, mikä on tavallaan se käytännön tapa, millä Jumala haluaa, että mä menen kohti tätä ydinkutsua. Eli jos puhutaan lähetyskäskystä, niin että mikä on se mun tapani mennä sitä kohti. No se on sitten tavallaan ikään kuin jo pointtina numero 3, että mikä on se juuri mun kutsu tai kutsumus, mun palvelutehtävä. No en minä sitä tiedä, mikä sun kutsumus on. Mutta mun mielestä siitä ei ole myöskään syytä tehdä rakettitiedet. Me usein tehdään siitä semmoinen ajatus, että kutsumus on semmoinen niin kuin semmoinen asia, joka tulee jonnakin yliluonnollisen ilmestyksenä ja tulikirjaimet ilmestyy seinälle tai joku muu vastaava ilmestys unessa. Joillekin se tulee niin, mutta valtaosa onneksi ymmärtää pikkusen vähemmästäkin, että mitä Jumala odottaa heidän tekevän. Tästä ajatuksesta niin mennään ensimmäiseen korinttilaiskirjeeseen. Ja sieltä lukuun 12, jakeet 12-31. Tämä on pikkusen pidempi pätkä, ja tähän mä tuun palaamaan vielä myös myöhemmin. Mutta luetaan se tässä kohtaa nyt kokonaan. Eli ensimmäinen kirje korinttilaisille, luku 12, jakeet 12-31. Niin kuin ruumis on yksi, ja siinä on monta jäsentä, mutta kaikki ruumiin jäsenet, vaikka niitä on monta, ovat yksi ruumis. Niin on Kristuskin. Meidät kaikki, olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita, on yhdessä hengessä kastettu yhdeksi ruumiksi, ja kaikki me olemme saaneet juoda samaa henkeä. Eihän ruumiskaan muodostu yhdestä jäsenestä, vaan monesta. Jos jalka sanoisi, koska en ole käsi, en kuulu ruumiiseen, se ei silti olisi ruumiiseen kuulumaton. Jos korva sanoisi, koska en ole silmä, en kuulu ruumiiseen, ei se silti olisi ruumiiseen kuulumaton. Jos koko ruumis olisi silmänä, missä sitten olisi kuulo? Jos taas ruumis olisi kokonaan korvana, missä silloin olisi hajuaisti? Nyt Jumala on kuitenkin asettanut jokaisen näistä jäsenistä ruumiiseen niin kuin on tahtonut.
Jos kaikki olisivat yhtenä jäsenenä, missä sitten olisi ruumis? Nytpä onkin monta jäsentä, mutta yksi ruumis. Silmä ei voi sanoa kädelle en tarvitse sinua, eikä pääjaloille en tarvitse teitä. Päinvastoin ne ruumiiniset, jotka näyttävät olevan heikompia, ovat välttämättömiä. Ne ruumiiniset, jotka eivät meistä näytä olevan kovinkaan kunniakkaita, me peitämme sitäkin kunniallisemmin. Ne taas, joita häpeämme, me peitämme sitäkin häveliäämmin. Mutta ne, joita emme häpeä, ei tarvitse peittää. Jumala on liittänyt ruumiin yhteen niin, että hän antoi vähempiarvoiselle suuremman kunnian, jotta ruumissa ei olisi eripuraisuutta, vaan jäsenet pitäisivät yhtäläistä huolta toisistaan. Jos yksi jäsen kärsii, kärsivät kaikki jäsenet sen kanssa. Jos yksi jäsen saa kunnia, iloitsevat kaikki jäsenet sen kanssa. Te olette Kristuksen ruumis ja jokainen osaltaan hänen jäseniään. Jumala asetti seurakuntaan ensinnäkin jotkut apostoleiksi, toiset profeetoiksi ja kolmanneksi jotkut opettajiksi. Sitten hän antoi voimallisia tekoja, sitten armolahjoja parantaa, avustaa, johtaa, puhua eri kielillä. Eivät kai kaikki ole apostoleja, eivät kaikki ole profeettoja, eivät kaikki opettajia, eivät kai kaikki tee voimallisia tekoja. Eihän kaikilla ole parantamisen armolahjoja, eivät hän kaikki puhu kielillä, eivät kaikki selitä kieliä. Tavoitelkaa innokkaasti parhaimpia armolahjoja ja minä osoitan teille vielä verrattoman tien. Tässä kohtaa niin haluaisin tarttua tuonne jakeisiin 28-29. Siellä puhutaan erilaisista tehtävistä, erilaisista jutuista, miten sitä yhteistä ruumista ne eri jäsenet palvelee ja mitkä on niiden tapoja olla sen yhteisen ruumiin jäseniä. Ja niin kuin Jumala on luonut meidät kaikki yksilöiksi ja erilaisiksi, meillä on erilaisia vahvuuksia ja erilaisia kykyjä, missä Jumala meitä voi ja haluaa käyttää, mutta silti meillä on kaikilla kuitenkin oma paikka siinä isossa kokonaisuudessa. Ja sen takia meillä jokaisen pitää niinku ymmärtää se, että meillä on erilaiset vahvuudet ja erilaiset kyvyt, mitkä Jumala on meihin asettanut, ja niiden kautta myöskin ne meidän palvelutehtävät on keskenään varsin erilaisia. Ja se, miksi se on tärkeää ymmärtää, on se, että se auttaa meitä myöskin ymmärtämään ja löytämään sen, että mikä on se mun oma paikkani. No, se kutsu on taas se, mikä meidän jokaisen pitää itse löytää, mutta mikä tavallaan siinä auttaa tai vie eteenpäin, niin semmoinen merkittävä asia, minkä itse olen kokenut ja minkä ajattelen, että tässäkin asiassa meitä ohjaa ja vaikuttaa, on se, että meidän on tärkeä tässäkin, tätäkin asiaa ajatellen kristittyinä, niin oppia tuntemaan Jumala. Kun me opitaan tuntemaan Jumala, niin me opitaan silloin tuntemaan myöskin hänen tahtonsa, me opitaan tuntemaan, mikä on hänen toivomuksensa ja tapansa, miten hän haluaa, että me eletään, me opitaan myöskin kuulemaan niin Jumalan ääntä ja sitä, mitä hän haluaa vaikuttaa meidän elämässä. Kuinka moni teistä tuntee mun vaimoni Susannan? Lähes kaikki kädet nousee, eli lähes kaikki tuntee Susannan. Sitten seuraava kysymys on, mä sanoinkin tässä jo, että me rakennetaan siinä Luvialle, niin jos nyt lähdetään tästä maalaamaan meille sisäseiniä, niin kuinka moni tietää, minkä värinen seinä pitäisi maalata? Koska no, jokainen ymmärtää sen, että vaimohan sen on päättänyt, että minkä värinen se on. Ei kukaan. No minä onneksi tiedän. Se on omaksikin parhaaksi, mutta minä tiedän. Ja se, miksi mä kysyin tämän, on se, että meidän pitää ymmärtää se, että meidän tuntemisen tasossa on eroja. Meistä jokainen käytännössä koki niin, että tuntee Susannan. Ja silti kun me mietitään, että tunnettiinko me, että mitä hän haluaa, tahtoa tai toivoa, niin ainoastaan minä tunsin tästä porukasta niin läheisesti, että mä pystyn sanomaan, että minkä värin hän siinä haluaa. Ja tässä on se yksi pointti siihen, että miksi Jumalan tunteminen on myöskin tässä asiassa niin tärkeää, että meidän
Meidän täytyy ymmärtää sitä kokonaisuutta ja sitä asiaa, että vaikka me koetaan joskus, että onhan Jumala mulle tuttu. Että olenhan mä nyt lukenut Raamattua ja Jumalan teoista, niin se on eri asia kuin se, että mä olen sillä tavalla Jumalan tuttu, että mä elän niin lähellä Jumalaa, että mä kuulen ja ymmärrän, mitä hän puhuu mulle ja miten hän haluaa mua johtaa. Ja tähän haluan myöskin rohkaista, että me kaikki pyrittäisiin siihen lähempään Jumalan tuntemiseen. Mikä on sitten tapa lähentyä tai oppia tuntemaan? Markus alussa itse asiassa kertoi ainoan tien siihen, mikä on tapa lähentyä tai lähestyä. Ja siihenhän ei ole muuta tietä kuin Jeesuksen kautta. Jeesuksen ristintö on ainut, mikä avaa meille yhteyden isän kanssa. Mitkä on niitä tapoja oppia tuntemaan Jumalaa paremmin, niin se on se, että me luetaan Jumalan sanaa, me vietään aikaa Jumalan läsnäolossa, me ollaan rukouksissa, on pienryhmiä, rukouspiirejä, missä myöskin yhdessä ollaan Jumalan sanan äärellä ja ollaan tavallaan yhdessä etsimässä Jumalaa, Jumalan kasvoja, kuuntelemassa sitä, että mitä Jumala haluaa meille puhua. Se ei ole myöskään Jumalan tunteminen, ei ole sillä tavalla rakettitiede, että Jumala on persoona. Samalla tavalla, jos mä ajattelen, että mä haluan oppia tuntemaan Markus, niin mä menen Markuksen luo, mä juttelen ja kuuntelen, mitä Markus puhuu, ja pikkuhiljaa opin tuntemaan. Samalla tavalla meidän tulee viettää aikaa Jumalan kanssa, ja me opitaan kyllä tuntemaan Jumalaa. Ja niin kuin Markus sanoi jo siitä, että Jeesuksen kautta meillä on tie siihen yhteyteen hänen kanssaan. Ja vaikka meistä itse tuntuisi miltä, me nähdään meidän varmasti omat virheet ja ne, missä me on toimittu väärin, mutta sen Jeesuksen ristintyön kautta niin meillä on aina ovi auki siihen Jumalan läheisyyteen. Ja kun me opitaan tuntemaan Jumala, niin me opitaan tuntemaan kyllä, mikä on Jumalan tahto meidän elämä, mikä on Jumalan johdatus. Ja me opitaan kuulemaan se hänen kutsunsa, mihin hän haluaa meitä viedä. No aina se kutsu ei välttämättä tunnu sillä tavalla kutsu. Meidän on helppo nähdä se niin, että sanotaan näitä, että on vaikka lähetyssaarna, niin mä uskon, että meidän jokaisen on helppo osoittaa sitä lähetyssaarnaa ja sormille sanoa, että hän tekee työtä Jumalan kutsussa. Koska meidän on helppo inhimillisestikin käsittää se, että ei kukaan lähde Afrikkaa tai Indokiinaa ihan vaan muuten vaan, että tuli mieleen lähteä sinne lantamaan ja saarnaamaan evankeliumia vailla palkkaa. Vaan me ymmärtää se, että siinä on helppo nähdä se Jumalan kutsu, mutta usein se kutsumus tai kutsu, missä meidän tulee toimia, niin on pienempi, inhimillisesti katsoen pienempi, tai semmoinen, mitä voi tehdä myös muutenkin, ja mikä voi olla niin kuin vaikea ymmärtää ja käsittää, että nyt toi ihminen tai minä toimin niin kuin erityisesti Jumalan kutsusta johdatuksessa. Ja on myöskin usein niin, että se paikka, missä me nyt palvellaan Jumalan kutsus, niin ei olekaan se ikään kuin lopullinen päämäärä, mihin Jumala meitä on viemässä. Eli joskus se kutsumuksessa ja johdatuksessa kulkeminen on palvelua paikoissa, joka onkin matka kohti sitä, mihin Jumala on meitä todella viemässä. Hypätäänpä vanhaan testamenttiin, ensimmäiseen Mooseksen kirjaan. Ja sieltä luku 37. Mä hypin pikkusen 37 ja siitä 39, niin saadaan semmoiset pääjutut kiinni. Eli täällä puhutaan Joosefista. Valtaosa on meistä aika tuttu tarinana, kertomuksena siitä Joosefin elämästä, mutta hypin täältä pikkusen, niin saadaan näistä ajatuksista varmaan kiinni. Eli Joosef oli isänsä suosikkipoika, velipojat oli kaikki paimentamassa ja isä lähetti Joosefin katsomaan sitten, että miltä se touhu siellä näyttää. Ja Joosef lähtee ja nyt tullaan luku 37 jakeeseen 23 ja luetaan siitä jakeeseen 27. Kun Joosef sitten tuli veljensä luo, riisuivat he Joosefilta hänen ihokkaansa, pitkäliepeisen hihallisen ihokkaan, joka oli hänen yllään. Ja ottivat hänet ja heittivät hänet kaivoon, mutta kaivo oli tyhjä, siinä ei ollut vettä.
Sen jälkeen he istuivat aterioimaan, ja kun he nostivat silmänsä, näkivät he ismaelaismatkueen tulevan Kileadista. Heidän kamelinsa kuljettivat kumihartsia, balsamia ja hajupihkaa, ja he olivat viemässä niitä Egyptiin. Silloin Juuda sanoi veljensä, mitä hyötyä meillä on siitä, että surmamme veljemme ja salaamme hänen verensä? Tulkaa, myykäämme hänet ismaelaisille, mutta älköön kätemme sattuko hänen, sillä hän on meidän veljemme, meidän oma lihamme, ja hänen veljensä kuulivat häntä. Eli veljekset päätti myydä Joosefin käytännössä orjaksi. Sitten hypätään luku 3:9 ja sieltä 9-20. Joosef oli kulkenut matkojen mukana myyty Potifarin orjaksi ja siitä jakeesta 9-20. Kun Joosef puhuu isännästä. Hänellä ei ole tässä talossa enemmän valtaa kuin minulla, eikä hän ole kieltänyt minulta mitään, paitsi sinut, eli tämän Potifarin vaimon, koska olet hänen puolisonsa. Kuinka minä siis tekisin niin suuren pahanteon ja rikkoisin Jumalaa vastaan? Ja vaikka vaimo joka päivä puhui sellaista Joosefille, ei tämä suostunut makaamaan hänen vieressään, eikä olemaan hänen kanssaan. Mutta eräänä päivänä, kun Joosef tuli taloon toimittamaan askareitaan, eikä ketään talonväestä ollut sisällä saavuilla, tarttui hän Joosefin vaippaan ja sanoi, makaa minun kanssani. Mutta tämä jätti vaippansa hänen käsinsä, pakeni ja riensi ulos. Kun hän nyt huomasi, että Joosef oli jättänyt vaippansa hänen käsinsä ja painut ulos, huusi hän talon väkeä ja sanoi heille näin, katsokaa, hän on tuonut meille hebrealaisen miehen pitämään meitä pilkkanaan. Tämä tuli luokseni maatakseen minun kanssani, mutta minä huusin kovalla äänellä. Ja kun hän kuuli minun kirkaisevan ja huutavan, jätti hän vaippansa viereeni, pakeni ja riensi ulos. Ja hän pani vaipan viereensä siksi, kunnes Joosefin isäntä tuli kotiin. Ja hän puhui hänelle samalla tavalla sanoen, tuo hebrealainen orja, jonka olet tuonut meille, tuli luokseni pitämään minua pilkkanaan. Mutta kun minä kirkaisin ja huusin, jätti hän vaippansa viereeni ja pakeni ulos. Kun hänen isäntänsä kuuli puolisonsa kertovan ja sanovan, näin sinun orjasi on tehnyt minulle, syttyi hänen vihansa. Ja Joosefin isäntä otti hänet ja pani hänet vankilaan, paikkaan, jossa kuninkaan vangit säilytään. Ja hän jäi siihen vankilaan. Eli Joosef tuli velipoikies heittämäksi kaivoon, velipojat myi hänet orjaksi. Sitten hän on orjana, niin palkaksi hän pääsee vankilaan. Ja Joosef oli vankilassa. Monet meistä muistaa Joosef siellä vankilassa ollessaan sitten leipurin juomanlaskijan unet, jotka kuitenkin molemmat sitten hänet unohtaa 8 vuodeksi. Ja 2 vuoden jälkeen Joosef selittää Faaraan unen ja siitä seuraa se, että Joosef asetetaan käytännössä Egyptin pääministeriksi. Ja nyt, kun meistä jokainen peilaa omaa kutsuaan ja omaa paikkaansa, niin, ja miettii sitä, että tuntuuko mun kutsumus kutsulta, tai jos mua on pyydetty vaikka jonkin tehtävään, niin kuulostaako se siltä, että se on nyt just semmoinen paikka, mihin Jumala haluaa mua viedä. Niin jokainen voi miettiä sitä, että kun Joosef oli siellä kaivossa, orjana, vankina, niin kokiko Joosef niissä hetkissä, että nyt halleluja mä palvelen just siellä, mihin Jumala on mua johdattanut. Varmasti on Jumalan tarkoitus, että mä oon tämmöisessä pyhässä tehtävässä, jossa mä palvelen Herraa. Ja kun me mennään siitä eteenpäin ja nähdään se, että Joosef asetettiin koko Egyptin pääministeriksi ja sitä kokonaisuutta ajatellen me nähdään, että se, että Joosef oli sillä paikalla, oli ehdotonta sille, että käytännössä koko Israelin kansa tuli ruokittua ja säilyi hengissä. Niin kuinka moni voi tästä taaksepäin katsoa sen, etteikö Joosef olisi ollut koko ajan Jumalan johdatuksessa, Jumalan kutsumana oikealla paikalla oikeaan aikaan. Ja tavallaan tätä kokonaisuutta ajatellen meidän tulee myöskin ymmärtää se, että jos joku meidät pyydetään tai me koetaan, että
meitä ohjataan johonkin tehtävään, niin se ei suoraan tarkoita sitä, että se tehtävä olisi välttämättä edes se, mihin Jumala tulee meitä kuljettamaan. Mutta se, mikä tästä kaikesta käy Joosefin elämässä läpi, kun katsotaan Joosefin elämää läpi, niin mikä sieltä kaikesta paistaa, on se, että Joosef oli alati lakkaamatta koko matkan ajan vastoinkäymisistä huolimatta, niin ehdottoman uskollinen sille, että Jumala on Herra ja häntä Joosef palvelee. Eikä kyseenalaistanut sitä, että kyllähän Joosef olisi voinut tehdä ratkaisu siihen vankilasta, antaa olla, että eiköhän tämä peli ollut tässä. Tai vaikkapa Potifarin vaimon kanssa jo tehdä sen valinnan. Eli ei siis väheksytä myöskään niitä tehtäviä, joissa me palvellaan tai joissa me voidaan palvella tai joihin meitä pyydetään, vaan palvellaan ilolla ja uskollisesti, ennen kaikkea uskollisesti Jumalaa niissä tehtävissä, missä me ollaan tai mihin meitä viedään. 4. Miten me voidaan toteuttaa sitä kutsua ja olla siinä uskollisia? On helppo sanoa, että ole uskollinen Jumala ja toteuta hänen niin kuin palvelutehtävää, hänen kutsuaan. Niin se on helppo sanoa täältä ja sitten vaan, että aamen ja lähteä menemään. Ja kaikilla on mukava jäädä miettimään, että miten mä sen teen. Mutta siihenkin meillä on siinä mielessä kiitollinen tilanne, että meillä on oikeastaan Raamatussa aika selkeätkin ohjeet, että miten se tulisi, niin kuin, miten me voidaan sitä toteuttaa ja olla uskollisia, miten me voidaan tehdä niitä tehtäviä. Käytännössä ei ole olemassa semmoista tehtävää tai kutsua, mihin Jumala olisi meidät kutsunut ja mikä olisi semmoinen, että me voitaisiin omassa voimassaan se toteuttaa tai suorittaa niin, että se tulee toteutetuksi Jumalan tarkoittamalla tavalla. Ja nyt otetaan pieni loikka uuteen testamenttiin ja mennään Matteuksen evankeliumiin. Se paikka luettiin, otetaan kertaukseksi vielä, koska tästä lähtee tämmöinen pieni hyppely, mistä nähdään askelmerkit siihen, miten me voidaan toteuttaa meidän kutsua ja olla siinä uskollisia. Eli edelleenkin Matteus 28 ja ne 18:20. Eli Jeesus tuli heidän luokseen ja puhui. Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät isän, pojan ja pyhän hengen nimeen ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailmanajan loppuun saakka. Siin tuli ensiksi käsky. Sitten hypätään apostolien tekoihin. Eli tämä oli Jeesuksen puhetta silloin, kun hän vielä eli maan päällä. Ja tullaan apostolien tekoihin. Ja otetaan sieltä ihan ensimmäisestä luvusta niin jakeet 4-8. Ja nyt tarkkana. Kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, hän käski heitä sanoen, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastaan pyhässä hengessä pian näiden päivien jälkeen. Silloin ne, jotka olivat koolla, kysyivät Jeesukselta, Herra, tänä aikana kun sinä palaat ennallinen Israelin valtakunnan. Hän sanoi heille, ei teidän asianne ole tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa nojalla on asettanut, mutta te saatte voiman, kun pyhä henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maailman ääriin saakka. Ensiksi Jeesus antoi käsky, mitä tulee tehdä. Seuraavassa kohtaa Jeesus kertoo, miten tulee tehdä, mitä tulee odottaa. Hän sanoi, älkää lähtekö, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut, minkä olette minulta kuulleet. Ja te saatte voiman, kun pyhä henki tulee teidän päällenne. Ja te tulette olemaan minun todisteni sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja maailman ääriin saakka. Apostolien teot 2. Mennään pikkusen eteenpäin. Sieltä jakeet 1-4, sitten 11-15, sitten vielä tuolta lopusta. Eli 1-4. Kun helluntaipäivä oli tullut, he olivat kaikki yhdessä koolla. Yhtäkkiä tuli taivaasta humous, kuin olisi käynyt raju tuulen puuska, ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja laskeutuivat heidän itse kunkin päälle.
Ja he täyttyivät kaikki pyhällä hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sitä, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. 11-14. Kreetalaiset ja arabialaiset, me kaikki kuulemme heidän puhuvan omalla kielellämme Jumalan suurista teosta. He olivat kaikki hämmästyksissä, eivätkä tienneet mitä ajatella, ja he sanoivat toisille, mitä tämä oikein on. Mutta jotkut sanoivat, ivaten he ovat täynnä makeaa viiniä. Silloin Pietari astui esiin niiden 11 kanssa, korotti äänensä ja puhui heille, juutalaiset miehet ja te kaikki, jotka asutte Jerusalemissa, tulkoon tämä teille tiettäväksi ja kuulkaa, mitä sanon. Ja siitä alkaa Pietari puhumaan. Ja kun me hypätään jakeeseen 40 ja 41. Monilla muillakin sanoilla hän todisti vakuuttavasti. Hän kehotti heitä sanoen, antakaa pelastaa itsenne tästä kieroutuneesta sukupolvesta. Ne, jotka nyt ottivat Pietarin sanat vastaan, kastettiin ja uskovien joukkoon tuli sinä päivänä lisää noin 3000 henkeä. Ihan normaali herätyskokous. Meistä jokainen on täällä ollut tilaisuudessa, mistä 3000 henkeä kastetaan ja tulee usko. Ja tässä me nähdään ihan pienen leikkauksen se, että mikä on tavallaan tapa, miten me voidaan toteuttaa Jumalan kutsua, miten me voidaan olla siinä uskollisia, miten me voidaan myöskin nähdä se, että se meidän kutsun toteutus tulee kantamaan hedelmää. Jos Pietari olisi alkanut puhumaan ennen tätä luvun 2, kun Pyhä Henki tuli, niin mitä luulette, olisiko tullut monta uskoa? Ei olisi tullut, koska ei ollut Pyhää Henkeä, ja se oli se tekijä, mikä johti siihen, että Jumala pystyi Pietaria käyttämään ja hänen kauttaan puhumaan ja tekemään sen työn. Ainut, mitä Pietari tässä teki, oli se, että hän kuunteli, mikä oli ollut Jumalan ohjeet, ja toteutti niitä ihan just sen mukaan, mitä hänellä oli sanottu. Ja Jumala hoisi ne loput. Eli meidän tulee olla kuuliaisia ja uskollisia siinä kutsussa ja Jumalalle, ja ottaa vaan se ensimmäinen askel. Jumala hoitaa loput, ja meidän ei tarvitse myöskään pusertaa pidemmälle, mitä Jumala meitä kutsuu, vaan luottaa myöskin siihen, että Jumala tulee hoitamaan ja Pyhä Henki tulee meissä vaikuttamaan sen työn, minkä hän on alkanut. Sitten mennään viimeiseen pointtiin, joka ei suinkaan ole vähäisin, vaan ehkä jopa tietyllä tapaa näitä muita joitakin osin suurempi, tai minkä itse olen ehkä nähnyt niin, että tämä on semmoinen tekijä, minkä mukana joko kaikki nousee tai kaikki kaatuu. Ja pointti 5 on, että seurakunnan eli meidän tulee olla yhtä. Meillä tulee olla keskinäinen yhteys. Ja tätä me lähdetään nyt pikkusen purkamaan Raamatun kautta. Johanneksen evankeliumi. Olette ehkä huomannut tuo aika paljon Raamatun paikka, mutta se on myöskin semmoinen, minkä itse olen todennut, että mä voin höpistää mitä vaan, mutta mitä enempi mä lainaan Jumalan sanaa, niin siinä on ainakin silloin aika iso osa myöskin semmoista tekstiä, mikä ei voi mennä vikaan, vaan Jumala puhuu kyllä sanansa kautta. Johanneksen evankeliumi 13, jakeet 33-35. Lapset, vielä vähän aikaa minä olen teidän kanssanne, te tulette etsimään minua. Ja niin kuin sanon juutalaisille, minä sanon nyt myös teille. Minne minä menen, sinne te ette voi tulla. Uuden käskyn minä teille annan. Rakastakaa toisianne, niin kuin minä olen rakastanut teitä, rakastakaa tekin toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, että teillä on keskinäinen rakkaus. Meidän välillä täytyy vallita keskinäinen rakkaus. Sen täytyy olla semmoinen vallitseva olotila Jumalan seurakunnan keskuudessa. Sen täytyy olla se tila, mikä ohjaa meitä siihen, miten me suhtaudutaan toinen toisiimme, miten me suhtaudutaan toistemme tekemiseen ja olemiseen. Koska jos ei se ole niin, niin mistä meidät tunnetaan hänen opetuslapsikseen? Ensimmäinen kirje korinttilaisille, luku 12.
mistä jo luettiin, sanoinkin, että tähän palataan vielä. Tässä käsiteltiin nimenomaan sitä asiaa, miten ruumis on yksi ja siinä on monta jäsentä. Ja ruumis on seurakunta, joka on siis yksi. Ja meistä kukaan ei voi väheksyä jotakin toista jäsentä tai karsastaa sitä, koska me ollaan kaikki yksi ruumis ja jokainen meistä on siinä oma jäsenes. Ja jokainen meistä omana jäseninään on rakentamassa sitä yhtä kokonaisuutta, joka on tämä ruumis. Ja tämän vuoksi meillä tulee myöskin yhteinen ymmärrys siitä, että mikä ylipäätänsä seurakunnan tarkoitus on, joka palautuu taas siihen tehtävään ja siihen ydinkutsuun. Meidät on kutsuttu viemään evankeliumia kaikille kansoille ja kasvattamaan kristittyjä uskossaan, kasvattamaan ja vahvistamaan. Ja me ollaan Jeesuksen ruumissa, meidän toiminta tulee olla myöskin sen mukaista. Meidän täytyy unohtaa ne oikealla tavalla, unohtaa mun omat mielipiteet ja mun omat haluni ja mikä nyt just mun mielestä tuntuu tällä hetkellä, että olisi kiva ja mua ärsyttää, kun Perttukin tuossa tuolla istui ja eikö hän nyt kuuntele ja miksi Markus lukee vaan tämä kirja, eikö se kuuntele. Ei mun tehtäväni ole se, vaan mun tehtäväni on siunata yhdessä meitä, mun sisari ja mun veli, ja me ollaan yhtä seurakuntana. Meillä on yhteinen päämäärä. Meidän pitää nähdä se, että me ollaan kaikki menossa siihen samaan suuntaan. Ja jos me ei tätä ymmärretä, niin luultavasti meistä jokainen sohii jotain omaa asiaa, eikä me tullakaan näkemään sitä, että miten seurakunta yksikkönä tulee kasvamaan. Jos vasen ja oikea jalka on menossa eri suuntiin, niin miten ihminen silloin, miten se ruumis kävelee? Tai jos silmät katsoo muualle, mihin ruumis on matkalla, niin miten siinä käy? Meidän pitää ymmärtää, että ei Paavali tässä kirjoita jotakin joutavaa höpinää, vaan hänellä on tarkoitus siihen. Hän aidosti tarkoittaa sitä, että seurakunta on yksi ruumis. Ja sitä varten meidän pitää ymmärtää se, että meidän tulee olla yhtä, meillä tulee olla se keskinen rakkaus, jotta me voidaan toteuttaa sitä kutsua, jonka Jeesus on meille antanut. Ja mä uskon niin, ja koin itse niin, että ainakin omalle kohdalle osuu se, että tämä on semmoinen asia, missä mun itse täytyy tulla pikkusen pienemmäksi, jotta mä pystyn antamaan muille tilaa, jotta mä pystyn oikealla tavalla unohtamaan niitä omia mielipiteitä, omia ajatuksia ja sen keskinäisen rakkauden kautta antamaan muille myöskin tila niin, että me kaikki seurakuntana yhdessä voidaan palvella sitä tehtävää, mihin Jumala on meidät asettanut. Ja tämä seurakuntahan on totta kai niin kuin globaali kristittyjen yhteisö, mutta se, miten te toimitte tämän seurakunnan keskellä, ja miten me toimitaan tämän seurakunnan keskellä, vaikuttaa siihen, että miten just tämä yksittäinen seurakunta kykenee tämän kaupungin keskellä viemään sitä Jumalan sanomaa eteenpäin. Miten tämä seurakunta voi tämän kaupungin keskellä kirkastaa Jeesusta, ja miten me voidaan nähdä tämän kaupungin keskellä sitä, että evankeliumi menee eteenpäin. Se on jokaisen meidän yhteinen asia, jolloin meidän täytyy seurakuntana yhdessä vaalia sitä meidän yhteistä keskinäistä rakkautta. Eli tehdään niin nopea pieni yhteenveto. Eli ensimmäiseksikin niin meidän tulee palauttaa Jumalan pelko ja se suunnaton kunnioitus, mikä meillä on Jumalaa kohtaan, niin mikäli se on kadonnut, niin se pitää palauttaa. Ja joka tapauksessa laajemmin niin se pitää nostaa takaisin sille paikalle, mikä silloin meidän tulee kunnioittaa ja pelätä Jumalaa. Kuitenkin ymmärtäen se, että se ei ole missään ristiriidassa rakkauden kanssa. Toiseksi meidän pitää ymmärtää se, että Jumala on kutsunut meistä. Jokaisen mun pitää ymmärtää se, että Jumala on kutsunut mut ja Jumalalla on tarkoitus mua varten. Ja
omalta kohdaltani tehdä se, minkä mä näen oikeaksi, mutta mun pitää myöskin ymmärtää se, että Jumalalla on tarkoitus myös ihan teitä jokaista varten, ja mun pitää olla myöskin osaltaan mahdollistamassa ja rohkaisemassa sitä, että mun sisaret ja veljet voi toteuttaa sen palvelupaikan ja sen kutsun, mihin Jumala on heitä vienyt. Kun me ymmärtää tämä, niin se johtaa myös siihen, että me etsitään sitä paikkaa, missä Jumala haluaa meitä käyttää. Kun me löydetään se, niin meidän tulee ymmärtää, että keino ja tapa toteuttaa meidän kutsu on se, että me pyritään täyttämään pyhällä hengen. Me odotetaan sitä, että pyhä henki saa täyttää meitä ja me saadaan siitä hengen voimasta käsin lähteä tekemään sitä. Me tehdään meidän oma osuus, meidän oma askel ja pyhä henki tekee sen työn. Kukaan ei omassa voimassa saa ketään kääntymään. Mä uskon, että meistä jokainen on nähnyt ja ymmärtää sen, että se on Jumalan työ ja pyhä henki on se, joka vaikuttaa. Ja jotta yhdessä seurakuntana, isompana kokonaisuuteen tämä olisi mitenkään mahdollista, niin meidän pitää ymmärtää ja nähdä se, että meidän tulee rakastaa meidän sisari, meidän tulee rakastaa meidän veljiä, meidän seurakunnassa tulee vallita keskinäinen yhteys, keskinäinen rakkaus toinen toisimme kohtaan. Ja ymmärtää sen yksilön merkitys siinä, että seurakunta kykenee toteuttamaan sitä tehtävää, minkä Jeesus on meille jättänyt. Nyt tehdään niin, että rukoillaan hetki tähän loppuun. Ja Perttu ja Raija on luvannut vielä laulaa pari laulua tähän ja sen jälkeen on vielä pieni hetki rukouspalvelujen mahdollisuus, jos haluat tähän liittyä jotakin asiaa taikka muuta, niin minä ja on varmasti muitakin, Markus ja muu, ketkä voidaan palvella. Mutta rukoillaan pieni hetki tässä yhdessä. Rakas Jeesus, kiitos siitä, että me ollaan saatu tutkailla vähän Jeesus sun sanaa ja sitä, mitä sä olet kirjoittanut sun omille. Jeesus, me pyydetään sitä, että sä saisit vaikuttaa meidän kaikkien sydämissä sitä, että me saataisiin Jeesus kasvaa lähemmäs sua. Me pyydetään oikein, että anna meidän kaikkien kasvaa Jeesus sun tuntemisessa ja siinä, että me saataisiin myöskin aidosti kokevamme olla lähellä Jeesus sua. Kiitos siitä, että sulla on kutsu, tarkoitus ja tehtävä meille jokaiselle. Me ollaan jokainen pala sitä kokonaisuutta, joka vie kohti sitä päämäärää, että mahdollisimman moni ihminen tämän kaupungin keskellä, Jeesus, saisi löytää sut ja pelastajana ja vapahtajana, Jeesus, ja sun omies luku saisi, Jeesus, kasvaa tämän kaupungin keskellä. Mä pyydän oikein, että anna sun pyhä henkes vaikuttaa meidän keskuudessa. Täytä meitä, Jeesus, sun hengellä niin, että me saadaan myöskin ihan kokemalla kokea sitä, että sun pyhä henki vaikuttaa meissä. Ja niissä asioissa, missä me ollaan jo sua palvelemassa, niin me saataisiin nähdä sun pyhä hengen työ siellä ja se, mitä sä teet, Jeesus. Kiitos siitä, että meillä on sun kehotus ja lupa oikein odottaa sitä, että sä täytät meitä sun pyhällä hengellä. Ja siitä täyteydestä käsi Jeesus lähtee toteuttamaan niitä palvelutehtäviä ja kutsuja, mihin sä, Jeesus, meitä jokaista haluat viedä ja käyttää. Mä pyydän oikein ennen kaikkea, että anna keskinäisen rakkauden ja yhteyden, Jeesus, tämän seurakunnan keskellä kasvaa. Mä pyydän oikein, että sä näet jokaisen ihmisen sydämen, Jeesus. Me ei muut sitä nähdä ja me ei voida toisimme osoittaa. Meistä jokainen voi katsoa vaan omaa sydämeä ja mä pyydän oikein, että Jeesus, tutki sää sydämet ja puhu sää meille niissä asioissa, Jeesus, missä meillä itse kullakin on aika ja paikka tehdä, Jeesus, parannus ja kasvaa siinä keskinäisen rakkauden asenteissa ja ajatuksissa, keskinäisessä rakkaudessa niin, että se saisi, Jeesus, kummuta meidän kaikkea toimintaa ja tekemiseen niin, että Jeesus, tämän kaupungin keskellä siitä meidät tunnettaisiin sun seuraajiksi, että meillä on täällä keskinäinen rakkaus, ja Jeesus, sitä kautta myöskin saataisiin nähdä se, miten sun sana ja sun valtakunta tämän kaupungin keskellä, Jeesus, leviää. Kiitos siitä, että jäät meitä kaikkia siunaamaan ja vaikuttamaan meidän elämisiin, Jeesus, tahtomista ja tekemistä sun nimessä. Aamen.